Joo. Sehän on päivä. Päivä. Tää iltohan se alkaa jo olla. Iltahan se alkaa kyllä olla. No ei tulla tää vittu, kun aina koettaa tuo turpa tulla tänne. Kerran pian sillä vähän niinku ohi mene livahtamani. Olin puhelimessa, niin kohta juoksua koira, niin se pintupee suus. Ei ollut onnes koukussa kiinni. Oli just tuoreita teoksia tuossa, niin se on saman tien suussa. Joo. Nyt on sitten siirrytty pintupee tuohon slowsink-aikka. Elikkä nyt ruppee slowsinkki toimimaan, kun vesi on semmoista 10 asteista. Eilen katon tuossa Deeperille, niin 10 astetta oli ja tänne sitten koetin, slowsinkki rupesin koettamaan, niin se toimii. Elikkä siitähän se nyt on hyvä tuo spintupa, kun sillä, koko, sillä pystyy niin koko avovesikaave. Vesi kun sitten kylmennö, alakukesä mennä lämpimillä vesillä, niin fastsinkille ja sitten kun se tuonne 10, sanotaan, että alle 13 asteen ruppee menemään. Nyt on 10, niin sitten vaihdetaan slowsinkissä. Tuossa teen tänne yhden tuommoisen mallin, siinä on. Se on pinkki, pinkki-punainen ja pari sinistä tuommoista tinseliä on siinä kyleessä. Siinä ei mitään muuta ero, että se on hittaasti uppava malli sitten, että runko on kevyt ja näin. Se, tullaan niin kuin, eli se on niin hias se uinti siinä, että se haakkeen rupeaa kyllä vituuttamaan. Se on ihan niinku semmonen, tuossa jos minä demonstroin sitä niinku veessä, kun se tullaan, niin se saa nää hittaasti uimaan. Tullaan ihan niinku, se on niin hias se uinti siinä slowsink-mallissa, että sitä ei usko ainakaan omiin silmin näkkiä. Sitten sen kalan seuraavassa jaksossa katsoa sitä slowsinkki tuota uittotekniikkata vähän ja siinä on slowsink-malleja nyt tuonteen tänne. Sitten tuossa on tuollainen piskamalli, tämä on valaamisostamalla ostettu. Se on tuollainen kulta-oliivi. Kulta-oliividisko. Sitten löytyy tuosta omaa tekemätä seuraavassa kanssa punaa hopiata. Sitten löytyy musta sininen valaakone. Ja sieltä löytyy sitten musta hopea kulta. Niilläpä mallilla sitä jatketaan sitä syyskalastusta. Ja lisäähän saapi pajassa tuossa pyöräytettyä aina jos tarvii. Tänne kävi koettamassa tosiaan, niin kyllä rupes niinku rätinä käymään tuolla. Rätinä rupes käymään, kun slowsinkin nakkas, niin hiljaa uitti, niin kyllä se käy perkele, että se käy pahnosti kiinni tuo laki tuo. Se käy kuule, kun se käy sillään siihen kiinni, että ei voi uskoa, saatana. Mutta ei siinä mitään. Nyt pitää hakki tuosta puita ja laittu saanan lämpiämmän ja näin pois päin. Ihan tuo alkaa sen verran viiletä nuo ilmat olla, että saa jo takkokin lämmitellä. Mutta nyt otetaan saana, niin pääsee tuota saanomaan.
Niin se Kanada meni. Kanada meni World Cupin finaaliin, se nyt ei yllätys ollut, että Venäjä otti tuos kerran turppa. No se vaan tuo Kanada paha voitettava kelle vuo. Se on kyllä semmonen peikko, että sitten kun tullaan se päivä, että Kanadan pystyy yllättämään tuommoisessa pudotuspeleissä tai finaalissa, niin sitten voi ihan sanoa, että ollaan niin kuin jääkiekon huipulla. On se vaan niin pirullinen vastustaja, että ymmärrettähän tuon tietenkin, kun se siellä on syntynyt koko lajiini. Vaikka niitä on perkele voittu. Ja taetta on niin paljon. Taetta on niin paljon, että sinne on samalle kartalle heille vaikkee piästä. Nehän oli jo ehdotellut semmoista siellä seuraavan World Cupin, että tulis tuo. Team Skandinavia. Elikkä siinä ajetaan sitä takkoa, että ei ois ennen Suomella ja Ruotsillakka omia joukkueita, vaan suomalaiset, ruotsalaiset ja norjalaiset pelloo samassa joukkueessa. Elikkä parhaat suomalaiset ja ruotsalaiset ja norjalaiset on yhteen joukkueessa. Jaa, no. En nyt sinällään tiedä, että eikä tuo loppuunsa pahakka idea olisi nyt yhden World Cupin pellossi sillä. Siitä voisi tulla ihan mielenkiintoinen setti. Varmaan. Paremmin ja varmaan sillan pärjäs kuin yksittäisenä joukkueena. Mutta toivottavasti en tiedä. Mitäs mieltä te olette? Semmosta, että jos laitettais World Cup, niin semmonen joukku, että on suomalaiset, ruotsalaiset ja norjalaiset. Ei pelattais ennen sillä oman lipun alla niitä kisoja. Tännehän se taittaa ruotsilaista olla sitä Eurooppaa vastaan. No se nyt on ihan sama. Vaikka Ruotsi pääsis finaalle, niin ei se Kanadaa kyllä voita. Sama se on Ruotsille, niin se Kanada on ollut niillekin yksi pirun vuosikaavet, että siitä on herra. En muista milloinkaan se on, että Ruotsikkaa arvokisossa, niin pudotuspeleissä tai finaalissa Kanadata onnistunut voittamaan. Siitä on aikko. Mutta saa nähdä, mitenkä käypi. Huopsi se Euroopan voitto Ruotsi, mutta kyllä se finaalissa turppaan Suomi. Joo, heikka tässä. Tiellä on kopla tuossa. Pamela on tosiaan siellä, kun se on kiimassa, niin siellä toisessa paikassa tuossa hoidossa. Ei nämä rupea sekoilemaan. Hei, hei! Eläpä nouse sinne! Kuule. Turpa! Ei sinne saa nousta. Hei! On se kyllä iso koira, ei sitä voi muuta sanoa. Ikke ei ole paskokka vielä, mutta on julman kokoon. Miettii sitten, että minkä kokoinen tämä kaveri on aikuisen. Semmonen pieni 90 kiloinenhan sitä pitäisi tulla. Onko se iso koira? Onko se Bruno vähän iso? Istu. Rupeepa istumaan. Rupeepa istumaan siihen. Nyt kato niinku muutti istuu täällä. Pitää sinun niin vähän sinne rauhoittua. Eihän tämä. On kyllä niin häseilö tämä jätkä, että
Pintupaita kaikki peinnoo syyä. Mutta ei mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Ja minä lähden lämmittämään saunaa. Puusauna. En mitenkään leuki, että mulla on puusauna. Näitä en muistakaan. En leuki, että mulla on sauna ja menen lämmittämään sitä. Vaan haluan mennä vaan pesulle. Näin. Näihin kuvia tunnelmiin. Täältä tähän.